Sitten siellä on niinku chirimoija, joka on tuotu tuolta Etelä-Amerikasta. Ja nyt alkaa muuten olla. Siellähän on myöskin talviurheilukeskus. Ei usko, siellä voi käydä laskettelemassa ja tulla sitten tänne merenrantaa ottamaan aurinkoa ja uimaan. Tosta. Joo, Taj Mahalin malli on siinä. Se on seitripuinen katto. Tähti taivas. Joku meni. Tulopat on niin hienot. No niin, se on Kipra. Tämä alue, jota me nyt tässä ollaan ajeltu, niin tämä on se La Linean kaupunki, eli tässä todellakin ajan Espanjan puolella. La Linean kaupunki on aika mitätönkin kaupunki. Tuhannelle espanjalaisille, jotka silloin kävivät töissä Gibraltarin puolella, niin työpaikkoja sitten. Täällä on öljyjalostamoja, sellutehdas. Nimenomaan tänne La Linean kaupunkiin. Täällä on parkkipaikkoja paljon ja tuo raja pitää sitten ylittää jalan. Eli vuokra-autolla ei koskaan auta Gibraltarin puolelle mennä, koska vuokra-autoissa ei riitä vakuutuksia sen lähestyä. Ne on eläimiä, ne on arvaamattomia, mutta niiden kanssa kun käyttäydytte rauhallisesti, niin hyvin sujuu. Apinan pysähdyksellä ei myöskään sitten kannata kaivaa esiin mitään evästä, nimittäin kaikki ruoka, mitä apina näkee, on apinan ruokaa. Se oli sitten taas keväällä. Tippukyvin luolan suulta tai ehkä korkeammalta. Öljysatamaa ja toisen lähellä sen Nelson ruumis tuotiin. Oliko se sitten brändissä vai viskissä vai konjakissa? Brändissä vai rommissa? Rommis. Tangeri ei nyt näy tällä säällä. Täältä normaalista näkyks. James Bond-filmissä. No joo.
Toinen tuli nyt siihen, onko se poikainen? Meni sen taakse. Helva, are you glad that we tested it? I think you walked ahead. Kolla kun puhut hän. Ser du? Jag är glad att vi testar igen. Där är en liten appa på den. Ja, kolla så här. Här kommer den andra också. Saiko se vähän? Ei. Grazie. Jonkun paperiksi sai vai? Vähän kato, noit suklaanpurussa. Kato. Ihan kun siitä pitää riittäis sille. Souta täällä on ja nää roikkuu alma näin. Ja se kattoo tän vielä, kun jotain jäätelöä. Repellä on, kato jäätelöä, niin sieltä kyttää sitä. Ollaan jossain keskitasanteella. Puiston jälkeen oikealle kulmaan jää St. Andrewin kirkko. Kuuluu Skotlannin kirkolle vuodelta 1850. Sen jälkeen vasemmalla näkyvät rakennukset ovat entisiä sotilasparakkeja 1800. Laitetaan tästä joku kortti menemään nyt ja kuninkaalliset alas. No nyt näkyy hyvin. Joo, se on sitten. Tuuli on kova. Hiliseet lähtee. Tää on se Main Street ihan, joo. Gibraltar. Riittääkö Turkissa? Rissu tuli kaupasta siellä ja meni siihen paavin luokse jotain pannapullaa. Se on Rissu ja paavi Gibraltarilla.